kun sinä olet syöpökoira, mitä haluaisit syödä tänään? Maksalaatikkoa. Mä haluan ton koiran. Haluaisitko tulla tänään illalla kristalliluolalle? Okei, vaikka. Katsokaa, tuolla on kristalleja. Menkää sisään. Okei. Wow. Wow. Apua. Auta, Veera. En auta. Haha, koira nyt minun. Enhän ole. Kiitos. Hypnotisoidaan hänet. Jes, hänestä tuli hyvä tyyppi. Hupsis, nyt taisi mennä jotain pieleen.